päätyyn. Ja halukkaat perään niin sanotusti. Täällä oikealla puolella Pertti Rastala, häntä taklaa voimakkaasti Wikström. Ja nyt sitten saadaan jälleen kiekko maalin. Ja hyvä syöttö, nyt se maali sitten vihdoin ja viimein tulee. Hankki syöttää maalin takaa ja maalintekijänä on Erkki Laine. Ja näin ottelu on kaventunut 1-4, mutta mitä se sitten tietää jatkossa, se nähdään vasta hetken kuluttua. Ottelua on toki jäljellä vielä tässäkin vaiheessa reilu puolet tätä kolmatta erää. Hakki siis maalin syötteenä maalintekijänä Erkki Laine. Ja 1-4 ovat lukemat ja pientä säpinää ehkä saadaan otteluun myöskin lisää. Tantunen saa kuin saakin kiekko täällä oikealla sivustalla ja näin mylly pyörii koko ajan. Jäähy loppuu juuri nyt. Kalpa on täysilukuinen ja erittäin hyvä syöttö. Ja nyt se maali sitten tulee. Loistava syöttö Jantuselta takamiehelle. Ja tuo takamies on Niko Marttila. Ja näin Hokireipas on siirtynyt 1-0 johtoon tässä ottelun ensimmäisessä erässä. Upea Jantusen syöttö. Ja Niko Marttila pääsee täysin vapaasti maalin kulmalta tökkäämään kiekon verkkoon. Ja tuo ei ole edes ylivoima maali. Ottelua on pelattu 6-0-5. Ja näin kiekko jälleen keskialueen puolella. Ja Koivunen. Hyvä laukaus, oi oi, kun oli hyvä paikka Ollilla, mutta vielä Olli sai suhrittua, mutta nyt se sinne menee. Ja näin pojat ovat siirtyneet jo 2-0 johtoon. Ensin Olli siinä sutii hyvän paikan ohi, mutta sen jälkeen tulee sitten tilanne uudestaan. Ja nyt Koskinen jälleen siellä selittää jotakin, älkää nyt toista kertaa enää hylätkö maalia. Toni Koivunen käsittääkseni on tuo maalitekijä, joka nostaa maalivahti Mika Raution yli kiekon. Ja näin todella hienosti Hokireipas on aloittanut tämän ottelun. Ekilainen uudestaan kiekon kanssa, Erik Hämäläinen menee tuonne puolustusalueen vasempaan kulmaukseen, Koivunen tulee hänen kimppuunsa, Erikkilainen maalin takana, Slanina painaa ja nyt hyvin tämä, jälleen tämä Koivusen kenttä hoitaa tuon oman hommansa Ollille, jälleen paikka ja meneehän se sinne vihdoin ja viimein. Olli pistää lusikka puolelta kiekon maaliin ja Rautiainen kaivaa samalla kiekkoa verkosta ja kaivaa vähän muitakin paikkoja. Hokireipas on siirtynyt 3-0 johtoon tässä ottelussa, maalintekijä Olli Valek ja kyllä täytyy sanoa Ollille, että se on tosi ansa. Pari kertaa Olli on avoimena jo hukannut. Ja sitten Tremille. Siinä olisi hyvä paikka tulla välittömästi ja Wikström tulee sieltä oikealta puolta. Nyt ei muu kuin väkisi maali ennen ja sinne mies menee ja tekee myöskin todella komean maalin. Ja näin ottelu on 4-0 lukemissa, maalintekijä Sami Wikström. Tosi komea maali. Juuri kun Hokireipas oli täysilukuinen, Häkkinen pääsi sieltä jäähyaitiosta pois. Hän peitti sen verran siinä puolustaja Erik Hämäläisen tietää, että Wikström pääsee karkuun ja Rautio katselee nyt siellä, että voi herranjestas pojat, että mitähän tässä oikein tehdään. Oikealta puolelta tällä kertaa aloitus ja hakki aloittamassa. Taas saatiin 10 sekuntia aikaa. Kulmahakki voittaa aloituksen. Siinä tulee hieno maali. Todella komea kuvio. Hakki voittaa aloituksen ja Piiparinen vetää suoraan aloituksesta. Ja nyt alkaa kyllä muikkukukko tehdä kauppansa. Nimittäin 5-0 ovat lukemat. Piiparinen maalintekijänä, Hakki syöttäjänä ja 5-0 siis lukemat. Syöttö siinä vähän puolustajan avustuksellakin ja näin Mäkelä. Ja nyt pitäisi tehdä maali, mutta ei. Vielä pojat yrittävät kikkailla liikaa. Mäkelä odottaa tässä kulmalla ja vetää pienestä kulmasta. Ja vetää maalin! Todella pienestä kulmasta vetää maalin ja se on kyllä todella aika ihmeellistä paikasta menee, koska niin oli pieni kulma siinä, mutta aivan tuonne yläpesään se menee. Ja 6-0 vaan tukemat Erkki Mäkelä, maalin tekijä. Hyvä syötä takamiehelle, joka on Peter Slanina. Jokohan nyt tulee Kalpan maali? Ei tule. Eikä vieläkään tule. Ja Ollihan on täysin vapaana, sillä hän tulee suoraan aitiosta ja pääsee heti läpi. Ja nyt siitä vain pikkuinen maali ja Ollihan tekee sen. Eihän siinä mitään muuta ole. Kuivalainen on todella hermona siellä oman suulla Olli. Olli Tararus aitio. Naputtaa kun Kuivalaisen jalkojista ja seitsemän ovat lukemat Lahden jäähallissa. Kuivalainen tuohimaa Oksanen ja sitten menetetään jälleen ja vieläkö saadaan 8. maali tuosta aikaan? Kyllä! Maalintekijä Toni Koivunen ja näin 8-0 ovat lukemat. Erkkilainen laukoo, Kuivalainen torjuu ja reboundista pistää Toni Koivunen 8-0. Ja nyt alkaa näyttää todella siltä kyllä, että pitäisiköhän Kalpan pojille näyttää tie, miten täältä Lahdesta pääsee pois. No se on helppo näyttää, ja että tuonne päin 5 kilometriä ja sitten sen jälkeen 8 kilometriä toiseen suuntaan ja siitä sitten 12 kilometriä toiseen suuntaan ja sitten olettekin jo tuolla Tuuliharjan kuppilassa ja sitä kauttahan pääsee Helsinkiin. Olli tulee apu, pistää vähän poikittaista naapurin niskaan siinä. Ja sitten Saviokin saa samaa kohtelua Erik Hämäläiseltä ja Hämäläinen koukkii miestä. Kainalon Ollille syöttömaalin taakse ja Olli kiertää ja yrittää. Ja hieno kuvio! Hieno kuvio! Olli yrittää vanhanaikaasti ja samaan aikaan se tulee syötöksi maalin eteen. Ja näin kotijoukkue on tasoittanut 1-1. Valek tekee upean esityön tuossa jälleen.
Ja näin survotaan kiekko tuosta maalin edestä Raution taakse. Ja pojat ovat tasoittaneet yhteen yhteen, kun ottelua on pelattu. 23 ja 30. Pakki uudestaan Pirille. Hyvin pyörii Kalpa neljä. Sitten Ollille syöttö. Olli antaa Hakille. Ja näin tuo kuvio kulkee. Ja Haki poikittaa syöttö Ekilainen. Eki pääsi valitettavasti laukomaan. Joutuu kääntymään. Antaa tuonne maalin kulmalle Hökikselle. Hökis takaisin Ekille pieneksi. Menee Eki hakee paikkaa. Ja hakee paikkaa vetää. Ja kiekko pomppii. Ja sinne menee kiekko. Sinne menee kiekko. Ja näin pojat ovat siirtyneet 2-1 johtoon. Maalintekijä Olli Valek tuossa tilanteessa. Rautio torjuu eteensä ja näin sitten Olli lyö tuon reboundin verkon perille ja siinä tuo tilanne lähti kyllä Laineen komeasta paikan hausta. Arto Jaakkonen tyydistyy aloitukseen, nehän vastassa Marko voittaa aloitus ja laukaisupaikka tulee ja sinne menee kiekko ja arvatkaapas kuka tekee maalin. Siellä nimittäin seisoo asennossa tuolla keskellä kenttää Erkki Mäkelä ja näin lukemat ovat 3-2. Mälli saa siitä aloituksesta komean syötön ja nyt lähtee se tuttu rannen lauka. Ja pamahtaa tuonne vasempaan yläkulmaan. Varmasti Mälli on tuota maalia pitkään hakenut, niin paljon epäonnea hänellä näissä on ollut. Jossa Ekilainen syöttömaalin eteen ei onnistu tuokkaan. Ja sitten tulee siniviivalle Janne vetää, mutta vetää ohi. Hyvin Hakki on siellä maalin edessä. Hyvin hän on siellä edessä. Nyt on Tonilla paikka ja Toni tekee maalin. Komeasti, komeasti pojat rakentavat. Ekilainen syöttää, Hakki pitää tuossa miehen ja Toni Arima paukkaa kiekon tuonne alakulmaan. Ja lukemat ovat 4-2 täällä. Upea maali tälle Hakin kentälle ja tuo minusta ansaittu sikäli, että Hakin kenttä on ollut tosi hyvä tänään. Olli pääsee nyt sitten, pääseekö läpi? Nyt Ollin kannattaisi kyllä katsella. Nyt on tyhjä paikka ja siitä se tulee se ratkaisu. Olli vetää, Rautio torjuu eteensä ja Jarkko Savijoki työntää kiekon tyhjään maaliin. Siellä Piri omalla paikallaan varmistamassa. Nyt olisi hyvä paikka siellä. Jantunen antaakin hyvin, mutta vähän menee eteen. Tekeekö Mälli maalin? Kyllä! Komea Jantusen syöttö. Ja nyt se Mällin kuti purre. Tuollaisia ratkaisuja ne pitäisivät olla yleensä aina nuo hommat. Eli siinä ei kannata lähteä ottamaan, vaan pistää ranteella. Ja näin Mälli tekee myöskin toisen maalinsa tässä ottelussa. Minuutti 15 sekuntia peliä jäljellä ja keskialueelle pojat tuosta vielä pääsevät. Siinä olisi vielä Ekilainelle paikka, Eki menee sieltä. Ei ruotsalainen edes viitsi pelata ja Eki lurittaa maalin. Siinä ruotsalainen seisoo kuin reimari ja näin Ekilainen ohittaa miehen helposti ja pistää lusikka puolelta häkkiin. Ja näin lukemat puuttuvat mään kolmiin. Piste aloitus Halmeesta katsottuna vasemmalta puolelta ja Toni Koivunen valmiina aloittamaan. Koivunen on tänään ottanut siis Marko Jantusen päin ja siitä tulee välittömästi maali. Se on komea maali, menee helposti. Erkki Laineessa sinne sutii. Toni Koivunen voittaa aloituksen ja näin todella yllättäen syntyy tuo avausmaali. Näytti siltä, että Laineen eki vispaa vain kohti maalia. Se vain halvaa välissä, kun menee. Vielä olisi yksi hyökkäys. Oli minuuttia aika jäljellä. Ja nyt sitten mikä on Mällin ratkaisu. Hyvä syöttö tuonne maalin eteen ja erittäin hyvin antaa sieltä Savion jalkojen välistä. Saa itse uudestaan kiekon ja siinä nyt äkkiä vielä Mällille. Mälli vetää ja Mälli vetää maalin. Ja näin tämä hokireippaan viisikko on tehnyt maalin. Se oli ylivoima maali. Todella hyvä kuvio siellä pistettiin Mällille. Mälli vetää suoraan syötöstä ja 2-0 ovat lukemat. Maalintekijänä siis Erkki Mäkelä. Kuonen antaa siniviivalle Wikströmille ja Wikström sitten kohti maalia. Menee Koivuselle tuonne hyökkäyksen oikealle puolelle. Hyvä Koivusen kääntö maalin eteen ja sinne menee kiekko. Todella hieno kuvio. Toni Koivunen syöttää upeasti maalin eteen, jonne on liukunut Erkki Laine. Ja näin kotijoukkue siirtyy 3-2 johtoon. Oli siellä vapaana pitkän aikaa, mutta syöttö ei lopultakaan tullut sinne. Kiekko pysyy kuitenkin hokireippalla Arima maalin takana ja ylivoimapeli pyörii. Siellä tulee poikittaista maalla Laineenkin selkään. Ja nyt pojat vaan rauhassa Olli siellä. Ja hyvä syöttö, todella komea kuvio. Ai ai sentään, siinä Arima odottaa kuinka Laineenkin liukuu sinne. Ja Halme katselee ja puistelee. Halmella taitaa olla siellä kakka housussa, kun hän puistelee. Tulee housun kautta ja sen näköisenä, että jotain on lirvahtanut sinne nostaan kiekko. Mälli olisi tuossa keskellä, nyt syöttöä ei tule. Puolustaja Vesa Salo, joka on tällainen pitkä pelaaja, antaa pakkikaverilleen Raisonille. Raison vaikeuksia siellä omassa päädyssä ja poikittaa syöttö jo suoraan lapaan tulee. Nyt on hyvä paikka ensimmäinen ja sinne menee kiekko! Dave Raison pistää sieltä nurkkauksesta suoraan Timo Kahelinin lapaan ja Kahelin täräyttää ohi Salon niin, että tyrät rytkyvät, jos nyt suomeksi sanotaan. Ja näin ottelu on lukemissa 1-0, kun peliä on pelattu. 42. Ja yli siniviivan. Ja nyt sitten vain Hakin ratkaisu. Erittäin hyvä syötä. Tulee maalin eteen ja Halme on vähän ulkona jo maalista, mutta Marttila pystyy hoitamaan tilanteen. Vielä on hetken aikaa mahdollisuus ja veto tulee. Hakki vetää hyvästä syötöstä, mutta vetää vähän ohi. Toni Arima oli syötteenä. Vieläkin on tilanne ja vieläkin veto ja sinne menee kiekko. Ja pojat tekevät sen maalin. Väkisin se kaivetaan sieltä. Piipparinen syöttää ja Toni Arima tekee. Ja näin lukemat ovat 2-0. Täällä Lahden jäähallissa maalin tekijä Toni Arima. Ollillehan sopii tämä
tilanne erittäin hyvin. Ruponen jättää hyvin taaksepäin Ollille ja Olli hakee paikka ja kyllä tulee kova laukaus ja siellä lepää. Siinä ei Halme ehdi kissaa sanoa taas, kun Ollin lumiaura lähtee liikkeelle. Näin pojat ovat siirtyneet sitten 3-2 johtoon. Todella komea maali, jossa Pasi Ruponen antaa hienon syötön. Opii toivoa, että porilaiset tuon matsin voittaisivat, jotta entistä kiharaisemmaksi saataisiin tilanne. Janne Laukkanen pääsee nyt vetämään. Nyt hän hakee hyvin paikkaa, mutta ei vieläkään. Nyt on tyhjä maali. No nyt se sitten tulee se maali. 4-6 kaventaa Toni Arima hienosti siitä polviltaan Janne Laukkasen esityön jälkeen, joten vähän vielä toivo elää. Lukemat ovat 4-6 ja ottelua on pelattu tällä hetkellä 51-53. Janne Ojanen ja Matti Haakman aloituksessa hakki voittaa aloituksen Ollille kiekko tänne oikealle puolelle. Olli menee yli siniviivan, ei pääse kuitenkaan laukomaan. Siinä tarttuu vielä Marttila mailaankin ja näin Tappara lyö kiekkoa. Pini saa sen siniviivalta, hyvä syöttö. Nyt tulee maali! Nyt tulee maali! Ja 14 sekuntia aikaa jää jäljelle. Hakkiko tuossa on maali luukulla tekemässä. Piri antaa sinne syötön. Ja näin lukemat ovat kaventuneet 5-6. Jäällä Hööpaikka, Mäkelä, Saviokin ja puolustajat Marttila kahelin. Marttilalla kiekko, veto tulee siniviivalta, nyt tulee ja sylkee sitten taakse Saviokin tilanteessa ja 1-0. Näin on kotijoukkue mennyt Salama nopeasti 1-0 johtoon. Tuossa Marttilan veto, johon sulla kääntyy kiekon huolimatto. Näin sitten Bosik saa tuon takana kiekon, nyt kuitenkin sitten tulee Lahtalaskola ja voimalla siihen, mutta Bosik pystyy pitämään tuon kiekon. Laine saa kiekon, Laine pyörittelee ja antaa vasemmalle Jantuselle. Jantunen pelaa vaavon paikan ja siinä tulee maali. Se on Piipalinen, joka pääsee Jantusen loistavasta syötöstä tekemään 2-1 kotijoukkue Hoki Reippaalle. Ruponen antaa Laineelle, Laineen veto, mutta ei onnistu. Tilanteeseen tulee Laukkanen toiselta puolelta, paikka tulee Arimalle ja nyt pitäisi Ariman vedon lähteä. Se lähtee ja se menee tämän kulmaan. Näin tulee sitten ajassa 51-58, ainoastaan 58 sekuntia kolmatta erää pelattu. Toni Arima V-pisteen takaa tuolta reunalta täräyttää kiekon ohi. Jokerit painaa kiekon tuonne, mutta ainakin hetkeksi Piri katkaisee ja uudestaan katkaisee. Näin kiekko saadaan kuin saadaankin. Ja Eki vetää hyvin. Nyt on hyvä ruuhka, nyt tehdään maali, kyllä! Se oli hienosti tehty maali. Hökistäkin tuon ruuhkan ja Olli ottaa irtokiekon ja näin ollaan kavennettu 1-4, joten vähän lohtua tulee. Eli se oli ylivoima maali ja maalin tekijänä siis Olli Valek. Hökis hakki on täällä oikealla puolella ja hänelle kiekko pelataankin. Ja hakki antaa siniviivalle Pirille. Piri laukoo, hyvä laukaus tulee ja hyvä ruuhka on ja Olli pääsee taas tilanteeseen, antaa vapaasti ja sinne menee kiekko. Näin pojat ovat kaventaneet 2-4. Olli syöttäjä, onko Laineen Ekistä tuo maalin tekijä? Eli vihdoinkin Eki saa sitten putkea auki ja näin tilanne kaventuu siis lukemiin 2-4. Maalintekijä Erkki Laine ja syöttäjät tuohon maaliin ovat Kari Eloranta ja Olli Valekkä. B-piste aloitus vasemmalta puolelta Sulanderista katsottuna. Aloitus voitetaan ja laukauspaikka tulee ja nyt on paikka ja ei ja sinne menee! Sinne menee kiekko! Olli laukoo, Sulander torjuu eteensä ja Eki Laine on paikalla ja näin kuvio muuttuu todella jännittäväksi. Pojan ovat lukemat. Maalin tekijänä jälleen Erkki Laine. Hakki uudestaan aloituksessa ja samalla lailla vain Jannelle kiekko. Nyt sitten Janne vain laukaus vähän matalemmalle ja sieltä se tulee ja Janne hakee paikan. Nytkö se menee? Kyllä! Siitä Janne tekee sen maalin niin kuin pitääkin ja pojat ovat tasoittaneet 4-4. Todella upea suoritus pojilta tässä ottelun kolmannessa erässä. Taistelu jatkuu. Taistelu nyt eivät Jokerit ainakaan sitä maalia pysty tekemään keskellolle. Päästään hyvä rauhoittava syöttövajaa 1,5 minuuttia aikaa. Jäljellä 4-4 ovat siis lukemat. Ja sitten Saviokin vie yli siniviivan. Vaihto on ollut pitkä molemmilla joukkoilla. Savis hakee paikkaa, mutta ketään ei vain löydy. Nyt löytyy maalin takaa syöttöpaikka. Ja Mälli jatkaa hyvin Saviksen. Savis tulee maalin eteen ja tekee maalin! Tekee vanhanaikaisella maalin! Ja siinä on kyllä pelin ratkaisu. Lukemat ovat 5-4. Jarkko Saviokin pistää tuolta lusikkapuolelta vanhanaikaisella sisään. Ja siellä nyt sitten Sulander on polvillaan maassa. Komea maaraan. Mäkelän syöttö maalin taakse. Jantunen uudestaan täällä vasemmalla puolella. Nyt on puolustaja kahdinilla kiekko. Nyt haetaan sitä laukaisupaikkaa. Jantunen uudestaan vasemmalla puolella. 0,5 minuuttia jäähyä jäljellä Jantunen, mutta laukaisupaikkaa ei löydy. Jantunen edelleenkin. Nyt syöttö tulee takaisin. Hyvä laukaus! Se oli hieno kuvio. Jantusen syöttö, Janne Laukkasen veto. Ja näin lukemat ovat kaventuneet 1-4. Se oli hieno kuvio pojilta. Suoraan tulee sieltä aitiosta sitten tilanteeseen Jantunen. Ja nyt pojat ylivoimapeli käyntiin. Jantunen saa kiekko maalin takana. Ja nyt rauhassa vaan sitten Ollille, joka on tullut kentälle. Olli syöttö maalin eteen! Loistava maali! Loistava maali! Ollin syöttö. Ja Savijoki tekee näin. Lukemat ovat 2-4. Ja
Into alkaa taas nousta myöskin katsomossa ja toivo alkaa elää. Pojat ovat kaventaneet 2-4. Itse kukin pohtia, mitä hän pitäisi tehdä, jotta pojat saisivat samanlaisen pelijuonen kuin ovat saaneet ennen alkua, kun samaan aikaan Mälli sitä tekee jalkojen välistä maalin kotijoukkueelle. Se nyt ei paljon lohduta, toki se maali on. Mälli pujotteli siitä helposti läpi ja veti tuolta Rosenbergin jalkojen välistä. Vähän aikaa aloitus voitetaan, Hakki voittaa sen aloituksen, nyt sitten Mylly pyörimään. Pirjon siniviivalla, Hakki on tuolla tutulla paikalla oikeassa reunassa. Maalin takana Olli Valek tällä hetkellä, maalin edessä on Höppaakka. Nyt sitten kyllä tuo Mylly pyörii, mutta pitäisi saada laukauksia. Piri lähtee vetämään ja nyt se menee sinne ja näin se alkaa se homma, pojat. Piri pistää kiekon pömpeliin, lukemat ovat 1-3 täällä Lahden jäähallissa. Ja tuo oli siinä mielessä tärkeä maali, että Saipa joutuu jatkamaan alivoima. Peliä vielä edelleenkin, sitten pojat vain taas rauhassa Mylly pyörimään. Saipa pelaaja siellä on puolustajaparina Benak ja Kautonen ja ainoa hyökkäinen Janetski. Ja kiekko on tuolla oikealla puolella, Pirille siniviivalle tulee oikealla puolella, siis Hakki taas tutulla paikalla jakamassa. Eki täällä vasemmalla sivustalla hänelle kiekko, syöttövalinta ja kiekko menee sinne! Ja näin lukemat ovat 2-3, se oli nopeaa toimintaa pojat. Ja Saipa alkaa saada kyytiä täällä Lahden jäähallissa, vaikka johtaakin vielä. Ja näin sitten Mylly lähtee pyörimään, Saipa sinne edelleen neljällä kenttäpelaajalla, Hakki taas tuolla omalla paikallaan oikealla puolella. Ja sitten haetaan Pirille siniviivalta, Hakki taas uudestaan oikealla puolella, Olli siellä maalin edessä samaten Höppaakka. Hakki menee tuonne aivan P-pisteen tuntumaan, ei lähde vetämään, antaa Pirille siniviivalle, sitten Ollille tänne vasemmalle puolelle, Olli vetää liian pirille, Olli sinne vetää yläkulmaa niin, että verkot repeilevät, ja näin lukemat ovat 3-3, se oli jälleen ylivoima maali, ja maalin syötteenä Haakman ja Eloranta, ja pojat ovat tasoittaneet upeasti 3-3. Eloranta katselee, että nousee tuosta oikean kautta keskialuetta kohti P-pisteiden välistä, tulee keskiympyrään, jättää siinä takaa tulevalle Valekille, joka hyvin harhauttaa, Olli pääsee yksin, ja nyt on tyhjä maali, ja Olli tekee loistavan maalin. Siinä valenlaukauksella hän harhauttaa Saipan puolustajat pois, sen jälkeen vielä harhauttaa maalivahti Linnan ja vetää pienestä kulmasta, ja näin on Hokireipas tasoittanut tämän ottelun 4-4. Vairi antaa tuossa sitten tuollaisen selän takaa tuota Marko Eekille, siellä vaihto kesken molemmilla joukkueilla. Hyvin Saviokin katkaisee ja hyvin Wikström harhauttaa. Nyt on Mälli maalin edessä ja syötä tulee ja nyt pitää tehdä maali ja Mälli tekee sen. Erittäin hienosti Sami Wikström harhauttaa siinä Saipan puolustajat ja Mälli tällä kertaa vihdoin ja viimein malttaa odottaa tuolla maalin edessä. Siltanen edelleenkin syöttö on tällä kertaa aika huolimaton, mutta menee kuin tuurilla Niemisen jalkoihin sinne. Ekilainen kuitenkin karvaa ja antaa hyvin tänne keskialueelle Ollille. Olli edessä siinä Siltanen. Olli menee väkisin vasemmalta, Siltanen heittäytyy. Olli menee pienestä kulmasta todella hyvin ja kiekko menee maaliin. Kiekko menee maaliin. Ja kyllä se hyväksytään. Olli tekee komean maalin. Se oli alivoima maali. Siinä painetaan Jukka Tammi tuonne verkon perukoille ja näin maali hyväksytään. Todella hieno suoritus Ollilta. Hän menee siinä Siltasen ohi kuin täryy jyrä siinä. Siltanen yrittää kittäytyä, mutta ei mahda mitään. Ja näin alivoima maali on tosiasia. Olli Valek maalin tekijänä. Hakki saa kuitenkin kiekon, mutta mitä hän tekee? Pystyy potkimaan ainakin hetkeksi kiekon itselleen ja saa sitten pienessäkin tilassa pidettyä hyvin kiekon halussa. Nyt lähtee homma pyörimään Ekilainelle. Tulee tilanne ja Ekin syöttö. Ja nyt on avoin maali ja nyt menee maaliin. Loistava syöttö Ekilaineelta tuonne maalin kulmalle. Se oli todella komea maali ja maalin tekijä Paul Höppaakka. Ja näin lukemat ovat tasoittuneet 2-2. Se oli todella hieno kuvio. Ja oliko se nyt sitten Hökis vai Hakki, kumpi tuon kiekon tuonne mamuroi? Hakki olla. Piri pystyy syöttö. Täältä löytyy vasemmalta Mälli. Mällin olisi kannattanut ehdottomasti painaa voimakkaammin maalia kohti. Hän vetää kaukaa, mutta yritys jatkuu kuitenkin tuolla kulmauksessa. Mälli saa uudestaan kiekon. Ja nyt sitten maalin eteen syöttö. Piri kääntölaukaus tulee. Hyvä veto. Ja sinne menee kiekko. Sinne menee kiekko. Ja näin pojat ovat siirtyneet 3-2 johtoon. Piri laukoo. Ja kiekko painuu sinne Ilveksen verkkoon. Ja onko siellä sitten ketään ohjaamassa? Joka tapauksessa todella hyvä laukaus. Näin vauhtia joudutaan hakemaan uudestaan. Niko Marttilan hyvät harhautukset ja Marttila ohittaa siinä Kusenkovin. Ja syöttö tuleeko? Nyt tulee takamiehelle Olli vetää, mutta vetää vähän hutia, antaa takaisin Nikolle maalin taakse. Nyt tuli syöttö! Hieno kovio! Todella komea maali! Todella komea maali ja näin kotijoukkue on siirtynyt 4-3 johtoon. Siinä Marttila ja Valek syöt ja Jarkko Sam pistää tuonne Jummen selän taakse. Ja sitten haetaan uutta. Vaikka Ulli ja Mälli vetää taas hutia ja näistä Niko Marttila uudestaan kiekon kanssa. Ja nyt sitten Ilves on myöskin täysilukuinen, vielä haetaan paikkaa tuohon maalin eteen niin kuin vanhanaikaisella Ormoton ruuhka. Ja sinne menee kiekko! Loistava paikka! Marko Jantusen upea syöttö Niko Marttilalle, joka pystyy pistämään kiekon lähes tyhjään maaliin. Ja näin pojat ovat siirtyneet 5-3 johtoon. Jantusen upea... Painaa nyt tuolla keskellä kiekko kuitenkin toiseen päätyyn Ilves. Pystyy katkaisemaan tuon hyökkäysyrityksen, hakee uudet
neljä miestä sinne pelaamaan. Kiekko viedään väkisin yli siniviivan. Se saadaan pysäytettyä se jopa tuolla. Nyt vain kun homma käyntiin. Täällä odottaa Rupani ja sinne menee. Nyt sitä ei ainakaan voida enää hylätä. Laine, Erkki Laine maalin tekijänä. 2-0 ovat lukemat ja tuoli ylivoima maali. Erkki Laine siis maalin tekijänä. 2-0 ovat lukemat. Poikittaissyöttö Pasi Huuralta löytyy ja nyt sitten haetaan tuosta Jorma Kosekia jälleen. Tämä ei kuitenkaan kiekkoon pääse. Toivonen kaatuu, syöttö siitä vielä sitten persauksiltaankin Olli Valekille. Olli menee oikealta hienosti läpi ja pienestä kulmasta mies vetää maaliin. Ja Tammi katselee, että missähän tuo reikä mahtaa olla. Se reikä on nyt siellä jossain, nimittäin kiekko on Ilves maalissa. Se on 3-0 ja Hokireimas on pelannut tosi hienosti. Ollin toinen maali tässä ottelussa. Veto kohti maa, sillä ei ole yhtään omaa niin sanottua omaa pelaajaa Hakille syöttö. Ja nyt on hyvä paikka, Hakki menee ja hyvä syöttö. Ja sinne menee! Todella loistava maali. Hakki syöttää täysin vapaana maalin kulmalla olevalle Jarkko Piipariselle. Ja siinä kyllä Jukka Tammi nyt myöskin katselee, että huh huijaa. Tammi lähtee nimittäin ottamaan laukausta ja Kion pelimies myön. Tässäkin hän katsoo kun asti tilanteen ja Piiparinen pääsee työntämään tyhjään maaliin. Kiekko jo keskialueella, Toni Koivunen on tullut kentälle, vaihtaa kun Jantunen vetää, ja vetää maaliin! Kyllä Tammi siinä katselee, että mikä on tilanne. Siinä Ilves-puolustaja heittäytyy eteen, ja Marko Jantunen vetää tosi pienestä kulmasta kiekon maaliin. Ja tuo pistetään ilman Tammenkin piikkiin. Ja nyt sitten tuosta kun päästäisiin tulemaan, Jantunen menee hyvin ja odotamista hieno syöttö. Ja sitten ai jai kun siinä ei vedetty kun tyhjä maali, no niin! Ja noin se maali pitää tehdä, maalintekijä Erkki Mäkelä. Ja Niko Marttilan loistava syöttö tuossa. Mälli pääsee työntämään tyhjään maaliin kiekon. Ja Jälkä tulee maalistaan ulos odottamaan laukausta. Syöttö tulee vieläkin, nyt pelataan kuin ylivoimapeliä. Hyvin pojat pyörittävät, sitten tulee mällin laukaus, menee yli maalin. Ja Lukko pystyy kuin pystyykin katkaisemaan. Esa Tommila kiekon kanssa omalla alueella lähtee vielä rohkeasti pyörittelemään, vaikka kauhea on paine. Kiertää maalin oikean kautta, nousee keskialalle. Erittäin hyvin mälli siinä, Karvaa saa kiekon itselleen. Hyvä syöttö takamiehelle ja sieltä tulee veto ja nyt menee maaliin. Se oli todella hieno maali ja maalin tekijänä tuossa sitten on... Kattaapa nyt Paul Höökpaakka. Siinä Mäkelän loistavasta karvauksesta lähtee tuo tilanne ja tuo oli Höökpaakalle kyllä upea maali sikälikin.